Täällä puhuu Edwin Laine. Minä kiitän teitä nuoret sotilaat siitä, että olette uhranneet vapaapäivänne sunnuntai-aamun tämän elokuvamme suurimman joukkokohtauksen onnistumiseksi. Titta Karakorpi, Koskelan Elina. Arno Sulkanen, Koskelan Akseli. Risto Taulo, Koskelan Jussi. Anja Pohjola, Alma. Kalevi Kahra, Räätäli Halme. Pappilan pariskunta, Rosmari Brecht ja Matti Ranin. Mirjam Novero, Kivivuoren Anna. Otto, Kauko Helovirta. Huomio!